Oikein hyvää huomenta. Seuraava vieras ei paljon esittelyä kaipaa. Hyvää huomenta ja tervetuloa Tommy Cash. Cha Cha Cha, se on soinut ihan tolkuttoman paljon. Mä katsoin, että taisi olla jo yli 107 striimausta ympäri maailmaa Spotifyssa. Joo, kyllä niitä tulee. Mennäänkö vielä tähän keskusteluun? Saat tämän kerran vähän. Okay. Minkälainen kesä sulla kärjää taustalla? Kiireinen ja Eli se ei ole aina vaan it's crazy, it's party. Shortlös härjare on muuten paidaton riehu ja sitten ruotsiksi. Ja lopuksi pitää kysyä, kun tämä sun käärijänimi nyt viittaa siihen, että rahaa kääritään, tehdään rahaa, se tulee näistä pokeripiireistä, niin nyt tämän menestyksen myötä, niin onko sitä fyffeä tullut käärittyä? Menestystä tuleville keikoille ja rundeille ja uralle. Kiitos paljon, että on paita päällä, mutta kiitos, että sain tulla.